Moikka! Tänään valmistaa makkarakimara. Siihen kaveriksi grillattua perunasalaattia, tehdään oma sinappi ja sitten raijuustoa. Ja aloitellaan nämä hommat sinapin valmistamisella. Mulla on täällä tämä mun Opa-grillin alusta ja mä oon käyttänyt siihen tuota savustusritilää ja sen päälle laittanut sitten kattila. Että ihan vaan vinkkinä, jos ei saatu hella ole mukana, niin käy se näinkin. Mulla on tässä omenamehua. Laitetaan sitä kattilaan. Noin kivasti kiehahtaa. Sitten laitetaan hunajaa, reilu pari ruokalusikkaa, suolaa. Ja sitten raastetaan siihen omenaa. Mulla on tässä tämmönen, niin kutsutaan anoppi pöydällä, niin laitetaan se sitten töihin. Sitten lisätään omenat tänne omenamehun joukkoon. Lisätään sinappijauhe. Näin tässä sinappi suurustuu. Ja hienon näköisiä on nämä omenapalat täällä joukossa. Nyt vaan laitetaan jäähtymään noin puoleksi tunniksi jääkaappiin. Nyt valmistetaan punasipulivinegretti. Tossa on yksi tommonen ihan reilun kokoinen punasipuli. Naputellaan se. Laitetaan tänne sekoituskulhoon. Tässä vaiheessa ihan vaan vinkkinä. Silloin on hyvä lisätä tämä etikka, eli se etikka alkaa omalla hapollaan ikään kuin kypsentää sitten tuota meidän sipulia, niin siitä lähtee sitten semmoinen kitkeryys ja katkeruus pois. Laittaa myös vähän sitten suolaa ja sokeri tänne saa hyvin laittaa makeutta. Murskataan sitten toi musta pippuri. Ja sitten pyöräytetään ympäri. Se heti näkee, tässä alkaa punasipulissa toi väri tasaantumaan. Se menee läpi koko sipuli sitten jonkun ajan päästä, kun se on saanut täällä etikassa marinoitua. Sitten lisätään oliiviöljyä ja maistetaan sitten vähän, miltä sitä maistuu. Jes, hyvä on. Ja mulla on täällä sitten esikeitettyjä uusia perunoita. Mä leikkaan nää ihan vaan puoliksi. Saadaan tämmöstä reilumpaa palaa sieltä. Siinä säilyy sitten purtavuus sitten tässä perunassa ja saadaan kaunis väri grillatessa. No niin, perunat on leikattu, niin eiköhän aleta grillaamaan. Laitetaan tänne meidän muurikkagrilliin vähän öljyä. Ja sitten lisätään perunat. Tää se on kiva äänikö. Ruoka tirisee pannulla. Kätevä tämmönen iso lasi. Perunat on grillissä. Niin laitetaan tähän suola ja pippuri. Nyt perunat on sitten kuumana ja hyvän värisiä, niin lisätään tuonne meidän punasipulivinegretin joukkoon sitten nämä komistukset. Noin. Pyöräytetään tähän, kuulkaa, tuommoinen tuore kelmu ympärille, niin lämpö säilyy tuolla meillä kupissa. Ja sitten se mehevöittää sipulit ja perunat ja maku menee läpi. No. Makkarakimaraan mä oon nyt valinnut kolme erilaista makkaraa ja se on tosi hienoa, että meillä nykyään löytyy kaupoista tämmösiä erikoismakkaroita. Mulla on täällä tämmönen Nyberin Günther, Rakovan Wojtek ja sitten Marokon Hassa. Elikkä mä otan tästä tämän paketin. En aukase sitä mitenkään, vaan teen tässä viilot. Ja tässä makkarat pysyy hienosti paikallaan eikä karkaa tuosta sormien alta ja saa tasaisesti ja samannäköisesti laitettua viilot kaikkiin makkaroihin. Ja sitten nämä Hassan makkarat on valmiita, menee grilliin. Mä laitan tähän vähän paistospreitä. Tää levittyy tasaisesti ja hyvin.
lisätään pikkusen öljyä, niin saadaan kiva kiilto tuohon makkaran pintaan. Se on sitten ruohosipuli, raejuusto, sinappitipin aika. Ruohosipuli, raejuusto. Kun tää on tämmönen levitettävä, niin tästä tulee tosi hyvä dippi. Täällä on tää itse tehty omena sinappi, about saman verran kuin tuo ton raejuusto. Kevyt suola, pippuri ja sitten sekoitetaan. Ja sitten maistetaan. On kiva kärki. Sopii hyvin makkaroihin. Ihanat tuoksut. Ja tässä vaiheessa lisätään sitten, mulla on täällä tämmöstä paksoita. Tää on tämmöstä hyvää pestyä kamaa, niin laitetaan kaikki vaan tonne. Makkarat on valmiina. Grillattu perunasalaatti ja omenasinappi, raejuusto, dippi on valmiina. Niin eiköhän laiteta ruuat taas kerran tuohon esille ja aleta nauttimaan. Nämä reseptit löytyy makuja.fi-sivustolta. Moikka!